auto onkin nyt sitten lastattu ja lähdetään tästä liikkeelle kohti sitä retkipakuun noutopaikkaa. Täydennäköistähän siellä on, mutta kaikki mitä haluttiin on saatu mukaan kajakista lähtien. Ja ne kuuluisat putkikassit, no ne tuli täyteen kuten arvata saattaa, mutta kaikki mitä haluttiin mukaan on kyydissä. Nyt liikkeelle. Tämähän olikin ihan tiedossa oleva asia, että aamu alkaa aamuruuhkalla kohti Zürichiä. Tässä sitä modellaan. Edessä on nimittäin jonkinmoinen tietyö ollut jo pidemmän aikaa, mutta kunhan siitä sumpusta selvitään, niin sitten päästään jo moottoritielle. Kyllä tää tästä. No niin, loppuihan se aamuruuhkakin viimein ja päästiin autobaanalle. Tässä on vielä tunnin verran matkaa ja pikku sateenkin heitti tohon, mutta ei se mitään. Lomalla ollaan. Noniin, nyt meillä on retkipaku alla. Me vietettiin tunti tuossa noutopaikassa. Saatiin kyllä älyttömän hyvä opastus tähän kyseiseen ajoneuvoon. Kilinää ja kolinaahan täällä vielä kuuluu. Meidän täytyy jossain vaiheessa pysähtyä ja laittaa jotain villinkiä, mutta ennen sitä kattokaa nyt miten kaunista täällä Schwyzin kantonissa on. Harmi kun on niin pilmistä, mutta eiköhän se aurinkokin sieltä jossain vaiheessa rupea pilkahtelemaan. Nyt juuri meillä on suuntana etelä ja ajoaikaa on sellainen parisen tuntia meidän ensimmäiselle camping-alueelle. Siellä tietysti sitten ohjelmassa vesisäiliön täyttö, leirin pystyttäminen ja sään pitäisi olla pikkusen aurinkoisempi siellä kuin mitä se on täällä. Mutta tästä se matka lähtee. Sitä mennään kohti Luganoa, mutta välissä on Gottarin tunneli. Katsotaan kuinka kauan meillä siinä tunnelissa menee. Näin arkipäivänä elätellään toiveita, että ei olisi ihan älytön urakka. Viikonloppuisinhan tämä tunneli on tunnetusti äärimmäisen ruuhkainen. Ja niin kävi, että kun siirryttiin tuolta Schwyzistä tänne Urinkantonin puolelle, niin aurinko paistaa. Mikäs se mukavampaa kuin ajella näissä kauniissa maisemissa. Yllättävänkin pienellä jonottamisella päästiin tänne Gottardoon, eli tässäpä sitä nyt sitten huristellaan 17 kilometriä tätä tunnelia. Tarkoituksena tietysti päästä Alppien eteläpuolelle. Siellä Tessinissä meidän ensimmäinen leirintäalue odottelee. Saatiinkin sieltä jo sähköpostia, että täällä on kaikki valmista, tulkaa tänne. No mehän tullaan. Ei tässä itse asiassa ole ajoaikaakaan jäljellä enää kuin reilun tunnin verran. Totta kai Sveitsihän on pieni maa. 3 tunnissahan nyt pyyhkäisee yllättävänkin pitkälle, että siirtymät tällä meidän matkalla on suhteellisen lyhyitä. Katsotaan, miltä se maailma sitten näyttää, kun tuolta tunnelin toisesta päästä jossain vaiheessa ajetaan ulos. Sanoisin, että hirveän hyvä tuuri meillä kävi tämän auton kanssa. Älyttömän ystävällinen oli Herr Appert, kenet me tavattiin. Ja auto on aivan prima kunnossa, on ihan viimeisen päälle siistiä ja puhdasta. Auto on myöskin uusi, eli vuoden 2025
Roller Team Livingstone Duo. Tästä autosta tietysti puhutaan vielä lisää jossain vaiheessa. No okei, on nyt löydetty ensimmäinen miinuspuoli. Tässä on nimittäin manuaalinen ilmastointi. Ja kuinka sitten kävikään, kun tultiin tunnelista ulos. Täällähän sataa vettä. Sade loppui ja onhan se tämä Tessiini myöskin kaunista, niin kaunista. Tässä olisi enää alle varttitunti kohteeseen. Jääkaappihan on tällä hetkellä tyhjä. Vesipulloja me ostettiin tuossa tullessa. Ihan vaan käytiin pikaisesti huoltoasemalla ja syötiin siinä jotain pientä. Mutta nyt tarkoituksena siis ensin kauppaan ja sitten leirin pystytykseen. Täällähän on niin ihanan aurinkoista, että piti laittaa brillet päähän. Ai niin. Ja kattokaapa tätä. Vacation. Käänny vasemmalle, sitten saavut määränpäähäsi. Noniin, päivä on ollut pitkä, mutta me on leiriydytty. Me tultiin tänne Luganoon leirintäalueelle itse asiassa jo parisen tuntia sitten. Ja arvatkaapa mitä kävi. No ensin pysähdyttiin tuohon respaan ja koska meillä oli ennakkovaraus, niin siellä näkyi mun nimi ja ilmeisesti nimeni perusteella respan neito kysyikin, että puhutko suomea? Ja kävi ilmi, että hänen äitinsä on suomalainen ja kävimme keskustelun tästä leirintäalueesta ja meidän paikastamme ja palveluista suomeksi. Maailma on pieni. No, mehän sitten nohevana ajettiin tänne meidän paikalle ja lyötiin vehkeet parkkiin ja sittenhän se tuli mieleen se, että meillähän ei ole vettä tankissa. Eli sen verran älyttiin tulomatkalla, että käytiin kaupassa. Tänne oli luvattu vähän sadekuuroja, eli tehtiin seuraavalle muutamalle päivälle ruokaostokset. Mutta tosiaan tämä vesiasia unohtui aivan täysin. No, ei siinä mitään. Ajettiinpa takaisin tonne respan nurkille ja laitettiin vettä tankkiin ja tultiin tähän. Sen sijaan, että olisi heti ruvettu chillaamaan, niin huomattiin olevamme sitä mieltä, että ei, nyt laitetaan kaikki tänne ulos, matot, tuolit, pöydät, sähköt, myöskin tuolla sisätiloissa kaikki kuntoon. Ja mulla on ihan voittajafiilis, koska tämä mun pakkausstrategia toimi aivan täydellisesti tonne keittiön yläkaappeihin, niin sinne vaan mausteet ja oliiviöljyt ja kaikki ja mikään ei kilissy ja kalissu ja ne istu täydellisesti noihin kaappeihin ne huopakassit, mitä mä olin ajatellutkin. Eli kaikki tavarat on löytäneet paikkansa. Ja täytyy sanoa, että pakuuks, niin nyt tälleen ensipurasulta niin on tilaa. Siis on kaappia, ei me olla niitä kaikkia edes käytetty, vaikka tuntuu, että sitä tavaraa olisi vaikka, että tuntui, kun tultiin tänne, että tavaraa on tosi paljon. Toki se kanu vie oman tilansa, mutta se istuu ihan näppärästi tonne takatilaan, että se ei sillä lailla häiritse eikä niin sanotusti ole tiellä. Vaikka on 2 niitä kantokasseja, niin ne on askareltu sinne päällekkäin ja se toimii ihan hienosti näin. Pikkukävely on tehty tässä leirintäalueella, on selvitetty vessojen ja suihkupisteiden ja tällaisten sijainti. Langaton verkko löytyy, mikä on ihan kiva asia. Tosi meille se nyt on se ja sama, kun me ollaan niin sanotusti omassa maassa, että meillä nyt dataa täällä on käytössä muutenkin, mutta kun se oli ilmainen, niin mikäs siinä. Eli nyt on istuttu alas
ja otettu tällaiset, mikä tämä nimi oli tälle alkujuomalle? Joku kalja. Kypäräkalja. En mä muista kenen videolta se lähti. No mulla tosin nyt on tämmönen alkoholiton vaihtoehto tässä. Mutta jo kaupasta ostettiin, löydettiin aika kivasti paikallisia juustoja, vähän ostettiin itse asiassa meloniakin, se taitaa olla italialainen. Mä ehkä jos mulla on virtaa tai jos tulee sadetta, niin teen noista meidän ruokaostoksista pikku otannan, koska me löydettiin ihan kivoja juttuja. Koska ollaan lomalla, ostettiin myös jäätelöä. Pakasteluukku löytyy myös. Ja tähän firmaan, mistä vuokrattiin tämä auto, ollaan äärimmäisen tyytyviä. On kaikki aivan tip-top kunnossa, viimeisen päälle siistiä ja kaikki on kunnossa. Toki autokin on uusi. Hänen kanssa käytiin sitten myös läpi, että mitkä on sitten ne odotukset, kun me palautetaan. Eli totta kai mekin siivoamme jälkemme sitten huolellisesti ennen auton palautusta. Auto oli siis Roller Team Livingstone Duo. Nyt kun siellä on kaikki valmista, ehkä me jossain vaiheessa tehdään pikku kierros tuolla sisätiloissakin. Meillä on ehkä vähän eriäviä mielipiteitä sen suhteen, että onko tämä auto meille riittävä. Mun mielestä on. Toi takatila olisi ollut modifioitavissa. Tulin tuossa jo siihen lopputulokseen, että ihan tosi pienellä modaamisella toi takatilakin olisi toiminut meille aivan täydellisesti, jos me olisi vaan saatu noi kanujen säkit poikittain, niin voilaa. Mutta ei anneta sen häiritä. Nyt on kuitenkin saavutettu se piste, että voidaan chillata ja hengailla vaan ja ottaa kokemuksesta kaikki irti. Naapurimme ovat tuossa Saksasta, vaihdoimme pari sanaa ja kerroinkin tälle miehelle, että by the way, ollaan tässä sitten niin kuin ihan ensimmäistä kertaa, että jos näyttää tehdään jotain tyhmää, että et ihmettäisi, että ei, tää on tosi hyvä paikka harjoitella, että ehkä nyt sen vesikatastrofin lisäksi niin toistaiseksi on mennyt kaikki hyvin, eli markisi on auki ja matot on lattialla ja on vettä tulee ja ei tule hanasta eikä tule tuolta auton alta ulos. Et sillai kaikki perusasiat on kunnossa. Nyt vedetään vähän henkeä ja ehkä käydään pikkukävelyllä tuossa Luganojärven rannalla. Meillä oli hetkisen tässä ihan järvinäköalakin, mutta saksalaiset naapurit sitten jysäytti tohon viereen ja veivät meiltä sen kauniin näköalan, mutta ei huolta. Rantaan on ihan muutama askel matkaa. Seuraavassa jaksossa mahdollisesti siitä, mitä uusi päivä tuo tullessa.